Terve. Olen yksi monista EU-laeista. Minunkin syntyhistoriani oli monivaiheinen. Idea minusta lähti Suomesta. Käsillä oli ongelma, jonka ratkaisemiseen Suomen omat toimet eivät riittäisi, tarvittaisiin koko Euroopan laajuisia toimenpiteitä. Asiaa pohdittiin monessa ministeriössä ja näkemystä kysyttiin laajasti yhteiskunnan eri tahoilta. Sitten Suomi kertoi ideasta muille EU-maille. Moni muukin maa piti asian puuttumista tarpeellisena, niinpä minusta vinkattiin Brysseliin. Brysselissä Euroopan komissio teki minusta lakialoitteen EU-maille ja Euroopan parlamentille. Suomessa ehdotusta alettiin käsitellä ministeriössä, jonka vastuulle kuulun. Mielipidettä kysyttiin myös muista ministeriöistä ja esimerkiksi järjestöiltä ja alan asiantuntijoilta. Ministeriö kirjoitti komission esityksestä muistion. Sitä käsiteltiin EU-ministerivaliokunnassa. Se on hallituksen ministereistä koostuva EU-asioita käsittelevä kokous. Ministerit hyväksyivät muistion ja linjasivat näin Suomen kannan. Tämän jälkeen tuo muistio lähetettiin eduskunnan käsiteltäväksi. Lisäksi ministeri kävi eduskunnan suuressa valiokunnassa selvittämässä hallituksen näkemyksen asiasta ennen matkaansa Brysseliin. Eduskunta oli samaa mieltä EU-ministerivaliokunnan kanssa siitä, millainen ratkaisu olisi sopivin. Tämän jälkeen kaikkien EU-maiden ministerit kokoontuivat Brysseliin. Vilkkaan keskustelun jälkeen syntyi yhteinen näkemys. Myös Euroopan parlamentti päätti oman näkemyksensä minusta. Siellä on kansalaisten vaaleilla valitsemia edustajia, eli meppejä, kaikista EU-maista. Lopulta EUn jäsenmaat ja Euroopan parlamentti löysivät yhteisen sävelen ja minut hyväksyttiin. Suomesta alunperin lähtenyt idea päätyi EU-laiksi, koska Suomi oli aktiivinen, rakentava ja ennakoiva. Astuin voimaan ja nyt helpotan ihmisten elämää kaikkialla EU-ssa. Suomen päätöksentekojärjestelmä EU-asioissa on poikkeuksellinen. Siihen tarvitaan ministeriöiden yhteistyötä, hallituksen linjaus ja eduskunnan näkemys. Järjestelmän ansiosta Suomella on hyvissä ajoin yhtenäinen kanta EU-asioihin ja voimme vaikuttaa meitä koskeviin päätöksiin.